Niinpä niin, niinpä tietenkin. Saattaa siellä moni taas ajatella kuvaruudun sillä puolella, että siellä ne taas roikuttavat, mutta sitä vartenhan tämä kuningasvalittajat ovat tässä olemassa ja minä siinä ohessa. Minä olen ihan tarpeeksi monta kertaa tullut sanomaan teille, että no niin, se pukkaa taas sitä rakkia pintaan, niin pistää vihaksi. Nyt hiljaa siinä piski minun suun. On se, että kun minä ostin sen näkkileipää, niin minä olen ottanut sitä pakettia, minkä kauppias oli ajatellut, että pannaan siihen oikein tyrkylle, niin se arska ottaa sen, mikä on halapaa ja mikä aukee se paketti. Minä otin sellaisen, mikä oli perkele, se aukesi kyllä. Sehän oli semmoista laihuttajan pullaa, saatana, että enkä keuhkoon meni. Minä pureskelin sitä, niin eihän semmoista helvetin kiekkoa voi ilman vettä tai viinaa ottaa. Kävi niin hengen päälle, että sitä tuli sitä vitu jauhoa nokasta. Silloin minä ajattelin, että tuohon kauppaan minä en mene enää kuin jörsipi, että oikein vetuttaa. Pahoittelen tätä, mutta oikeus se on minullakin tunteisiin. Käytös on erikseen ja nyt minä hillihän itteni. Mutta tässä on hyvääkin tässä asiassa. Lopuksi haluan sanoa, että Esa on kuollut. Se on suuri plussa minun itselleni. Enää niin harmittaa se, että velipoikaa harmittaa se, että minua harmittaa. Kun sitä harmittaa se, että minua harmittaa, niin nyt sitä ei enää harmita mikään. Siellä se on oikovarpaisten pataljoonassa. Lopetti tupakan polto. Heitti sen niin sanotun mutterin nurkka. Oikein hymyilyttää. Ja tähän loppuun Lenita Airistolle oikein pitkä terveinen, että oikein hauskaa juhannusta. Sanotaan näin, jokainen tekee oma johtopäätöksensä, mitä oikeasti tarkoittaa.